Autonkuljettajan työssä niskat, hartiat, kädet joutuvat kovalle koetukselle, samoin myös selkä. Kuljettaja voi tehostaa työssäkykyänsä liittomalla itseänsä työn ohessa, ja sen voi tehdä kätevästi maailmanmeren ilmassa esimerkiksi etupunneruksilla. Näitä voi tehdä vaikka kuormatilan lattialla tarpeen mukaan oman jaksamisen mukaan. Näitä voisi olla väliä käsien leveydellä, sitten saa vähän haastetta lisää, kun vatsalihakset ja selkälihakset jotenkin noita. Vatsalihakset on hyvä harjoittaa sitten myös päivän lomassa. Ja pikkasen pehmeyttä selän alle, niin ei satu häntä paljon sitten. Ja selkälihakset sitten sinne kuormalavon alle jalat ja siitä sitten nostoja tarpeen mukaan. Näin varmasti työkykyisiä jakset päivästä toiseen. Näitä paljon sieltä.